Marttailu tarkoittaa mulle niin kuin ennen kaikkea yhteisöllisyyttä. Se, mitä mä oon niin kuin kaivannut mun elämääni. Mulle marttailu on semmoinen kokonaisvaltainen elämäntapa. Oikeastaan sellainen asenne, mitä voi toteuttaa jokapäiväisessä elämässä. Marttailu tarkoittaa mulle ehkä yhteisöllisyyttä ja semmoista yhdessä kivaa tekemistä. Mä marttailen no oikeastaan just kavereitten kanssa. Et se on varmasti asennemartoissa se juttu, että me tehdään yhdessä kavereitten kanssa hyvällä porukalla, hyvällä sykkeellä ne juttuja. No mä marttailen ihan omassa arjessani. Mä teen ruokaa ja leivon ja teen kädentaitoja, askartelen vaikka ystävälle kortin ja tuunaan vaatteita uusiksi ja teen tämmöisiä pieniä arjen juttuja. Kuulun hallitukseen ja olen myöskin rahastonhoitaja. Meillä on ihana lämminhenkinen Martta-porukka, että siellä on kiva yhdessä tehdä asioita. Jos meillä on jotain tapahtumia, niin silloin pyrin aina osallistumaan siihen. Se on ihanaa semmoista yhteisöllisyyttä ja se on myös mulle pienen lapsiperheen äitinä semmoista omaa aikaa, kun mä oon marttailemassa. Marttana oleminen antaa mulle sellaisen tunteen, että on mukava olla yhdessä. Meillä on aina, voi sanoa kyllä aina, että meillä on aina meidän kokoontumisten jälkeen, niin meillä on semmoinen hirveän hyvä olo siitä, että ollaan oltu yhdessä. Marttailu antaa mulle hyviä ystäviä, kivaa tekemistä ja sitä yhdessäoloa. En muista vielä näiden yli 7 vuoden aikana, että olisi ollut meillä mitään negatiivisia juttuja. Mä oon hyvä tuommoisista kädentaitojutuissa, eli mä tykkään paljon askartelusta ja kaikesta sellaisesta, missä saa somistaa ja tehdä tällaisia juttuja. Mä en ole erikoisesti mitenkään hyvä missään erikseen. Mä olen hyvä ehkä siinä yhteisöllisyydessä, siinä sosiaalisuudessa. Jos mä meen mukaan johonkin, niin mä meen sitten siihen täysillä mukaan. Ja sitten mä oon myös hyvä tommosissa mediajutuissa ja somessa ja muussa, että mä oon meidän yhdistyksen Mediamartta. Mä oon todella hyvä. Ei. Missä mä en oo hyvä? No, neulomisessa tai kutomisessa siinä en ole hyvä. En ole oikein saanut sitä itselleni tätä kutomisen intoa. Se, missä mä haluaisin kehittyä, niin olisi niin kuin varmasti sellainen, että mä osaisin niin kuin tuoda sanoiksi sen, miltä musta tuntuu. Mutta mä oon vähän sellainen, että mä en osaa tuoda sitä sitten taas niin kuin toisille niin kuin esille, että sillä tavalla saisi innostettua ihmisiä mukaan. Mä toivoisin edelleen, että mä oppisin tekemään niitä palmikkosukkia. That's it.